Itse tila on tähän torpattu vuonna 1872 ja itse olen nyt 5. sukupolvea ja 6. polvi kasvaa kovaa vauhtia. Ensimmäinen DR on tullut Pirkkalaan 70-luvun alussa. No tää on totta kai tää 6R185 on se tuorein tapaus. Tärkeimmät kriteerit on ollut meillä ehdottomasti se luotettavuus, koska nyt tälläkin koneella, mikä nyt hankittiin uusi, niin sillä tehdään varmaan yli 90% kaikista peltotöistä, eli se liikkuu jatkuvasti pellolla. Mutta myöskin sit se ajomukavuus, että sillä pystytään tekemään pitkää päivää. Silloin suuri merkitys, koska meillä on vähän muutakin bisnestä tässä, niin että ei ole niinku täysin loppu sen työpäivän jälkeen. Kirsikkana kakun päällä oli se Jontikan oma Operation Center, että siihen tykästyisin tosi paljon. Töiden seuranta, miten ne edistyy ja mitä päivän aikana on saatu aikaiseksi, niin sen seuranta helpottuu huomattavasti ja sitten myöskin siitä kertyy jatkuvasti dataa, mitä pystytään hyödyntämään. Hankittiin uusia laitteita, siis työkoneita, niin pystyttiin heti ihan sen koeajon aikana keräämään, että paljonko on saanti per hehtaari, kuinka nopeasti se työ sujuu. Ja myöskin se, että paljon se kuluttaa polttoainetta versus sitten joku toinen työkone, niin siinä pystyttiin niin kuin hyvin hyödyntämään tätä dataa ihan siinä ostopäätöksessä, mitä laitteita hankittiin. Niitä parhaimpia ominaisuuksia on tuo GPS-ohjaus, autotrack, mitä käytetään, se tehostaa meidän toimintaa huomattavasti. Sitten on iTech-päisteautomatiikka, mitä käytetään hyvin paljon hyödyksi. Ja sitten ollaan myöskin sit jo ihan sitä demoa käytetty, että se tekee itse päisteessä ne käännökset ja nostot, niin todennäköisesti kyllä se lisenssi tullaan hankkimaan sitten ensi kasvukaudella, että oli hyvä. No V-Tractorin ollaan tutustuttu nyt tarkemmin tässä nyt, kun hankittiin tämä 6R. Ja sitten on ollut just näitä tapauksia, että on ollut mennyt vähän sormisuussa sen uuden tietokoneen kanssa tai että miten sitä kuuluu ohjata. Niin sitten on ottanut vain etäyhteyden ja opastanut, että miten saadaan hommat pelaamaan, niin se on iso helpotus, ettei tarvitse sitten ihan lähteä mistään manuaalista kaivamaan sitä tietoa. No nyt oli ihan semmoinen keissi, että he otti meihin yhteyttä, he kattos, että oli työtunteja syntynyt aika paljon, niin he sitten rupesi heti tarjoamaan huoltoa meille. Joo, kyllä se niin kuin jälkimarkkinointikin pelaa siellä mun mielestä ihan 10+.